Kaikki alkaa lääkäristä, joka määrää potilaalle tarvittavat lääkkeet hoitosuunnitelman mukaisesti. Lääkkeet voidaan reseptien mukaisesti pakata koneellisen annosjakelun avulla yksittäisiin kerta-annospusseihin. Koneellinen annosjakelu parantaa lääkitysturvallisuutta merkittävästi verrattuna käsin täytettyihin dosetteihin. Seuraava askel on automatisoitu ja aidosti älykäs terveysteknologia. Tavoitteena on katkeamaton ja jäljitettävä lääkkeiden toimitusketju lääkemääräyksestä aina lääkkeenottohetkeen saakka. Pakattua annospussia ei tule avata etukäteen, sillä tällöin kaksoistarkastus ei välttämättä toteudu, jäljitettävyys heikkenee ja virheriski kasvaa. Ainoastaan kun annospussi avataan oikealla lääkkeenottohetkellä lääkkeen käyttäjän toimesta, annoksen oikeellisuus ja koskemattomuus voidaan varmistaa.